Rakkaat katsojat, Friday the 13th maratoni on edennyt nyt jo 9. osaansa. Tämä on merkittävä virstanpylväs, sillä me ollaan käyty nyt kaikki Paramountin filmit läpi. Ja nyt alkaa Jasonin elämässä tää New Line Cinema-aikakausi, joten nyt me vaan katsotaan sitten mitä se tuo tullessaan. Eli vielä tämän lisäksi 3 jaksoa on tulossa tätä Friday the 13th maratonia ja sitten tänä perjantaina, eli perjantai 13. päivänä sitten, niin muistakaa tulla kello 19.00! Muistakaa tulla sitten live-lähetykseen, jossa pelataan Jason-pelejä ja puhutaan parhaista Jason-hetkistä ja parhaista tapoista ja sen semmoista. Tule kertomaan oma mielipiteesi, mikä näistä Jasonista on sinun mielestä paras. Oli kulunut 4 vuotta siitä, kun Jason kävi Manhattanilla ja Paramountilla tuli sitten semmonen aatos, että perhana vieköön. Kyllä nyt on, kuulkaas, Jason Voorheesista on puhti pois. Nimittäin se oli huonoiten menestynyt lippuluukulla, siis tämä Jason-elokuva, tämä Part 8, Ghost to Manhattan. Monenkin asian yhteissummana näin kävi, mutta niin kuin Paramount sitten oli, vaikkei ne virallisesti ikinä ilmoittanutkaan sitä, että he lopettaa tämän sarjan tekemisen, mutta niin kuin kuitenkin oli sillä selkeätä ilmassa, että niin kuin ei enempää. Ja tämä oli myös Paramount-yhtiölle semmoinen vähän niin kuin häpeän tahra, että ne ei itsekään tykännyt tästä ja ne niin kuin häpesi sitä, että he rahastaa tämmöisen tietyllä tavalla, tietyn tasolla exploitaatioilla, että missä on alastomuutta ja verta ja niin kuin tällainen niin kuin, elokuva, joka huvitus perustuu sitten niin kuin pelkästään niin kuin tappamiseen ja tisseihin. About. niin ne oli sellainen aina vähän niin kuin piikki niiden lihassa, mutta koska ne tuotti niin hyvin, ne they didn't even give a fuck. Mutta tässä nähdään, kuinka kaksinaismoralistista ja kyynistä tämä tämmöinen on sitten tämä leffa business. Mutta anyway, 4 vuotta myöhemmin oikeudet sitten päätyivät New Line Cineman haltuun Paramountilla. Eli Sean S. Cunningham, elokuvan alkuperäinen tuottaja, oli sitten tehnyt jotain duunia New Line Cinemalle. Ja sitten, että voi vitsi, nyt saadaan halvalla takaisin oikeudet Friday the 13th, anteeksi, ei Friday the 13th, vaan Jason-hahmoon saadaan Paramountilta tästä talon alle. Koska idea oli se, että niin kun he tekevät sitten Freddy vs. Jason-elokuvan. Se Freddy vs. Jason piti siis tulla ihan 93 tai 95, mitä nyt olikaan, mutta siinä taisi olla monta erilaista tuotantoteknistä ongelmaa, että niillä ei ole kunnollista tarinaa, ei ohjaajaa, ei niinku käytännössä mitään. Niillä oli vaan idea siitä. Mutta sitä, koska nyt lisenssi oli hommattu Jasoniin, niin pitihän New Line Cineman sitten kokeilla kynsiään Jason-elokuvaa tehdessään, ja sitten siitä muodostui Jason Goes to Hell-elokuva. Ja se sai ensi iltaansa elokuussa 13. päivä 1993, eli 4 vuotta, vähän reilu 4 vuotta sen jälkeen, kun toi Manhattanilla oli käyty. Elokuvan ohjaajaksi pestattiin semmonen jätkä kuin Adam Marcus, niin todellinen keltanokka, 23-vuotias jätkä, joka oli hyviä kavereita tämän Sean S. Cunninghamin pojan, oliko se nyt Noel Cunninghamin, ne oli ihan lapsuuden kavereita sen kanssa, ja sitten kun Noelin faija oli sitten Sean S. Cunningham, oli tuottamassa uutta Jason-elokuvaa, ja Adam Marcus oli tämmönen elokuvaopiskelija, niin siinä sitten tuli tämmönen tilanne, että Adam Marcus sai pestiin sitten tekemään tätä Jason Goes to Hell, ja Adam Marcus oli niin kuin omien sanansa mukaan erittäin suuri Jason-fani, Friday the 13th-fani, mutta että ei halunnut ehkä niin kuin tehdä samanlaista elokuvaa, vaan niin kuin jotain ihan muuta. Mutta todellakin otti pestiin sitten, ja oli sitten ohjaamassa tätä elokuvaa, ja ensimmäinen leffa, ja Adam Marcus ei ole ihan kauheasti tämän jälkeen tehnyt elokuvia, joitain TV-tuotantoja, joitain sarjoja, TV-elokuvia ja sarjajaksoja ja näin. Kenties me saadaan kohta selville miksi. No niin, elokuva alkaa sitten, alkaa varsin vauhdikkaalla kohtauksella, semmoisella kohtauksella, missä Jason Voorhees vaanii naista metsämökillä. Tämmönen hyvännäköinen tyypi tulee sinne yksin ja tekee about kaikki asiat, mitä yleensä Friday the 13th-leffassa ihmisiä tekee, kun ne on yksin mökillä. Ja lopulta, kun se menee suihkuun, niin sitten ei se siinä ihan vielä ole, mutta yhtäkkiä Jason
Jason vähän sen jälkeen, kun tämä tyyppi on käynyt kylpemässä suihkussa, niin Jason hyökkää sitten varjoista, kuten varmasti katsoja odotti. Mutta sitten tapahtuu yllättävä käänne, nimittäin se onkin FBI:n ansa. Ja sieltä tulee SWAT-tiimi ja ampuu Jasonia miljoona kertaa ja vitu granaatilla räjäyttää sen palasiksi. Näin alkaa elokuva. Jasonin pää lentää hidastettuna, että miten tämä voi olla mahdollista. Jason on räjäytetty kappaleiksi. No, sitten tämä raato viedään sitten johonkin valtion johonkin ruumishuoneen lääketieteelliseen tutkimuksiin, ja kuinka ollakaan tämä ruumiin avaaja sitten saa jotain niin kuin telepaattisen mielenterveyskohtauksen, kun se sydän alkaa tykyttään yllättäen tämä Jasonin sydän. Ja mä lautan sen jätkä, vittu, se alkaa syömään sitä sydäntä, pyrkölö, se syö sitä raakaa sydäntä, hyi helvetti. No, kuinka ollakaan, siitä äijästä sitten tästä ruumiin ajavasta se muuttuu itse Jasoniksi. Mitä vittua, mitä täällä tapahtuu? No, käy ilmi sitten, että Jason ei olekaan tämmönen mädäntynyt kehitysvammainen poika tappaja metsissä, vaan se on tämmönen hitten tyylinen olio, mikä siirtyy ihmisten suusta matona toisten ihmisten kroppiin. Ja mitä Jason haluaa, niin käy ilmi myös se, että Jasonilla on ollut sisko, ja siskolla on tytär, ja sillä tytärellä on pikkuvauva, ja Jason tarvii jotenkin tähän verisukulaisensa siihen toimintaan, että hän pystyy uudelleen syntymään. Ja sitten tähän tarinaan tulee mukaan sitten tämmönen jätkä, mikä saa kuulla, että se vauva on sen vauva, ja sit se alkaa niinkun... Seuraa tämmönen kujanjuoksu sitten, että vauva pitää pelastaa ja Jasonia pitää vältellä ja tällä. Miltäs kuulostaa? Aivan. Kuulostaa ihan vitun paskalta. Tai siis niinku... Ei ainakaan kuulosta Friday the 13th elokuvalta. Että niinku mä pääsen heti tähän elokuvan suurimpaan ongelmaan. Ja se ongelma on se, että tässä ei ole Jasonia. Tai siis Jason on aivan erilainen. Ja ohjaaja tuolla kommenttirailla puolustelee sitten, että kyllä tässä on Jasoni, että sehän nähdään tuota peilin kautta. Ja se niinku koko ajan käyttäytyy kuin Jason. Että ainoa mitä tästä niinku fanilta puuttuu on tää lätkämaski. Ei ole. Ei siis... Sä oot niin paskapää, vitun ohjaaja, Adam Marcus, sori nyt. Varmaan mukava tyyppi, mutta niinku. Mä sanoin, että vittu, sä et tajua omaa asiaa. Jos sä fanitat Jasonia, ja sä et tajua sitä hevon vittu. Okei. Siis ongelma on tässä, että ei suinkaan siinä, että siinä ei ole lätkämaskia, vaan ongelma on siinä, että sä otat tutun hahmon ja teet siitä jotain muuta. Niinku se on, tää hahmo on aika vitu hyvin establisoitu, niinku, 8. elokuvassa. Nyt tää jätkä tulee... Ja se muuttaa sen koko jutun, ja se muuttaa sen täytteeksi hitten tyyliseksi diaditeksi, niin se oikeesti näyttää vielä Evil Deadistä se Book of the Deadia siinä, ja sanotaan, joo, tää on kato niitä samoja tyyppejä, niin kuin, mitä vittua, tai antaa ymmärtää, ei sillä ole lisenssiä oikeesti tehdä sitten, mutta niinku, jos mä tekisin James Bond, sanotaan 9. James Bond elokuva, taisi olla Man with the Golden Gun. Ja sanotaan näin, että jos siinä kävisi ilmi, että James Bond onkin Terminaattori, se on robotti, ja MI6 on tämmönen James Bond-tehdas, missä valmistetaan James Bondeja, ja sitten tää niinku selittää sen takia, miksi se selvisi siitä Goldfingerissä, sitä kun se tippui siellä, ja miksi se selvisi, kun sitä ammuttiin, miksi ei ne niinku tunne semmoista kipua, niin miksi on niin hyvä agentti. Niin vähän sama asia, että otettaisiin tämmönen tunnettu asia, ja sitten paljon myöhemmin käännetään ihan täysin. Niin siis, mulla ei mitään ongelmaa sen kanssa, että kokeillaan uusia juttuja. Se on ihan virkistävää, se on ihan kivaa. Mutta niin kuin mulla on ongelma sen kanssa, että niin kuin jos otetaan tosiaan niin kuin tuttu asia ja se väännetään aivan erilaiseksi. Siis se ei mun mielestä ei ole kauhean niin kuin... ei kauhean hyvä. Tee sitten erilainen elokuva. Tee sitten hidden elokuva. Tee sitten jotain muuta, mutta niin kuin... Come on, jossain vaiheessa tuotantoportaassa olisi pitänyt niinku kellot soida, että hälytyskellot, että ei hitto, että mihin me ollaan rupeamassa. Meinaan, niinku Kane Hodder sanoo, Kane Hodder on tässä muuten taas Jason, ja tässä on iso haastattelu siitä, pitkä haastattelu ekstra. Niin Kane Hodder sanoo, että mä en oikein tiennyt, kun mä sain tän kässärin, mä mietin, että tää on vähän liian erilainen. Niin olisitte kuunnellut Kane Hodder, ja Kane Hodder on kuitenkin... Jopa kokeneempi Jason kuin Sean F. Jopa kokeneempi Jason bisneksessä kuin Sean S. Cunningham, joka oli siis tuottanut sen ensimmäisen, niin kuunnelkaa häntä. Okei. Okay. No, jos hyväksytään tää, että niinku Jason nyt on tää, tiedätkö, mikä matkustaa
suusta toiseen tämä olio ja valtaa ihmisten mieliä ja näin tämmöinen vähän zombityylinen demoni. Niin miten tämä elokuva muuten toimii? No siis mä en puhunut tästä yhtään, että tässä on The Duke, tämä palkkiometsästäjä. Ja mun mielestä ilman muuta tämän elokuvan olisi pitänyt keskittyä tähän Dukeen ja sitten sen niin kuin toimintoihin, kun se etsii Jasonia. Mutta Duke on nyt vaan niin kuin, vähän niin kuin tämmönen sivuhahmo. Siinä Duke, mä tykkään sitä hahmosta, siinä on paras kohtaus, ehkä elokuvan paras kohtaus on se, kun se on siellä putkassa ja sit se niin kuin, pääosa esittää tää jätkä, niin se on, että kerro mulle sitä, kerro mulle tätä. Jostain syystä tää Duke tietää ihan kaiken Jasonista ja tästä mytologiasta. Se on niin kuin kävelevä ekspositio tää mies. No, olkoon näin. Duke tietää kaiken, ja sitten kun se pyytää, että kerro mulle sitä ja tätä, niin okei, se maksaa paljon, se rikkoo sen sormia sitten niin kuin ilman mitään syytä. Duke on vitun kova jätkä ja outo jätkä. Niin kuin ilman muuta tämä olisi pitänyt nostaa siihen. Mä tykkään Dukeista, mutta se ei saa tarpeeksi ruutuaikaa. Tämä muu tässä ympärillä on ihan paskaa. Siis tämä justiin että tuodaan vähän tämmöistä ydinperhejuttua tähän. Niin kuin. Se on niin, jotenkin niin tuntuu vielä falskille ja päälle liima tulee, että se ei niin kuin toimi yhtään. Ei niin kuin pätkääkään saakeli. No, Kane Hodder näyttelee Jasonia, se on hienosti maskeerattu, mutta ehkä vähän, ei mitään verrattuna, niin kuin, mä tykkään paljon enemmän tästä Paramount Jason lookista. Tää näyttää tästä, että se on vähän niin kuin, ihan turvonnut ja tällään, niin kuin, mutta niin kuin, joo, makuasioita. Mutta sitten tietysti se paras asia, mikä tässä on, mistä varmaan useimmat ihmiset tykkää, jos ne sanoo tykkäämänsä, tässä on tätä gore. Ja eli nyt oltiin New Line Cinemalla, ja ne pystyi julkaiseen tää elokuvan silleen, että ne, tai se oli tätä aikaa, kun alkoi Laserdiskille tulemaan tämmösiä special editionia ja muutenkin kotivideolle, että siitä alkoi tulee juttu. Uskokaa tai älkää, vielä 90-luvun alussa tämä oli uusi juttu, että special edition tulee niin kuin videolle, että niin kuin tuota filmiyhtiöt alkoi huomaa vasta silloin tämän tosissaan, että hei, jumalauta, täällä on meinaan miljoonia tienattavana täällä kotivideobiseksissä, että voidaan vaikka tehdä eri versioita. No, mutta oli yhteisymmärrys siitä heti alkuun New Line Cinemalla ja ohjaajien kanssa, ohjaajien ja tuottajan kanssa, että he aikovat julkaista tämän Unratedin. Ja ne tuotantoyhtiö oli sitä mieltä, että antakaa palaa vaan, että goree ruutu ja perhana sentään. Tässä on KNB, eli Kurtzman, Nicotero ja mikä se B nyt oli, KNB. En mä muista. No, se oli se B, Mr. B. Niin niitten efektiryhmä oli tekemässä efektejä. Tässä on limasia efektejä, tässä on erittäin verisiä efektejä. Tässä on kyllä ehkä sarjan goreisin tappo, se missä muija ja jätkä nussii teltassa ja sitten muija ottaa ratsua siinä päällä. Vittu nussii siinä ja sitten tulee yhtäkkiä niin kun tulee rautakanki sieltä selästä läpitte, mahan läpitte ja sitten se viiltää sen tai repäsee sen koko muijan niin kun kahtia. Se on vakuuttavaa jälkeen. Se jos mikä niin kun on semmoinen kohtaus, mikä jää tästä varmasti mieleen, jos jotain. Ja olettaen, että sä katot tosiaan tämän theatrical cutin, ei vaan director's cutin sitten jo. Sitten muita hienoja kohtauksia, siis siinä oli se yksi kohtaus, missä se seriffi sulaa. Jostain syystä tämä seriffi, minkä suusta tulee ulos Jason, niin sitten kun se jää ilman Jasonia ja se ruumi sulaa sitten, se oli ihan vänkä. Ja sitten siinä oli hyvä ammuskelukohtaus, oli siellä poliisilaitoksella ja kahvilassa. Sitten tässä nämä niinku gore highlightsit oli, että kaiken näköistä pientä kivaa, siis niinku kevyesti sarjan tähän mennessä verisin jakso on kyllä tämä Jason Goes to Hell. Sehän piti olla Tommy Jarvis tämän pääosa esittäjän, tai se hahmon piti olla, mutta ne, kato kun New Line Cinema osti vaan oikeudet Jasonin, ei siis niinku Friday the 13th nimeen, eikä myöskään muihin hahmoihin, mukaan lukien Tommy Jarvis, ja toi Adam Markus sitten siinä kommenttiradan sanoo, että vittu kun vitutti, kun hän niin kuvitteli, että olisi Tommy Jarvisin arkki. Se olisi ollut kyllä hyvä juttu, ja mä olisin niin tykännyt, että se Tom Matthews olisi palannut Tommy Jarviksena, mutta näin ei sitten kuitenkaan käynyt. Ja sitten mä vähän kyllä typeräsi tämä Adam Markus ohjaa, ja se viljelee näitä niin kuin Carpenter Romero Raimi-nimiä niin kuin niissä hahmonimissään niin kuin tässä. Niin mun mielestä se jotenkin niin... Night of the Creepsissä tämä juttu tehtiin ihan hyvin, mutta niin kun sä näet sen niin kun 10 kertaa eri filmissä, se tuntuu jotenkin niin väsyneille kyllä. Viljelisi jotain edes omaperäisempää, vaikka jotain niin kun, tiedätkö, Kirjo H. Santiago tai jotain semmoista. Niin kun. Mutta joo, sit jotain vähän tuntemattomampia ohjaimia kuin aina nämä Raimit ja Romerot ja Carpenterit ja nämä. No niin, ensimmäistä kertaa ikinä ihmiskunnan historiassa meillä on Jason Goes to Hell!
Full HD-versio, siis tästä Unrated-versiosta. Kyllä tää on aikaisemmin julkaistu kotivideolla, mutta tää on eka kertaa kun Full HD:nä, siis HD-kuvalla lukee, tulee tää Unrated-versio. Eli se on ollut aikaisemmin DVD:llä tää Unrated-versio. Eli tässä on Unrated-versio, täällä on kaksi levyä, ja sitten tässä on Director's Cut, Theatrical Cut on siinä. Ja sit meillä on näköjään... Kiva. Meillä on takakannessa sitten erilainen kansi täällä. Nämä on kyllä ihan samanlaisia nämä kansikuvat kuin joka puolella, mutta siinä on vähän eri teksti. Sitten meillä on eri kuvia tässä, mikä on sopii tähän aikaisempaan Short Factory-tyyliin. Katsos joo, Chainsaw Goes to Hell, The Final Friday, toi on muuten, toi teksti on eri värillä tuossa kyljessä. No kansien puolesta ihan hieno. Mä oon oikeastaan aina tykännyt tästä kansikuvasta. Se on ihan cool. Näyttää ehkä ihan joltain heavy metal -levyn kannalta, mutta niin kuin, which is nice. Sitten, hei, tässä tosiaan, niin kuin mä sanoin, tää on ensimmäistä kertaa 2K Scan of the Unrated Interpositive, eli siis Unrated-versio, mutta nyt mä en oo aikaisemmin tässä maratonilla maininnut tätä pientä asiaa, että Short Factorilla kävi pieni kämmi näitä levyjä tehdessään, ja jostain syystä niillä on puuttu yksi kohtaus tästä Unrated-versiosta, siis se on R-rated-versiosta se kohtaus, missä se yksi pulskapoika tulee pyssyn kanssa siellä ravintolan parkkiksella, että Jason tulee siinä yhden äijän hahmossa, sen TV-äijän hahmossa, ja se repäsee sitä käden sillä tavalla, että luu näkyy, vähän niin kuin Sleepwalkerissa, ja sieltä ruskua verta, niin se on tietysti leikattu R-rated-versiosta pois, ja jostain syystä tähän versioon, mikä on mainostaa itseään unratedtinä, on päätynyt se R-rated-kohtaus siitä hetkestä, vaikka muu on tässä kyllä unrated. Että selvästi kämmi siellä Short Factoryn suunnassa, en tiedä miten tämmönen kämmi tapahtuu, mutta näin nyt vaan on tapahtunut. Mutta siis, ja sitten tässä oli... tässä boksissa on pari muutakin viallista levyä, tai no viallisia, siellä on ilmeisesti nämä 3D-versiossa, Friday the 13th part 3. oli jotain vikaa jossain alkutekstien 3D:ssä. Mä en kyllä huomannut mitään eroa, vaikka mä kattelin sen 3D. Ja sitten Jason X:stä, mihin me päästään seuraavassa jaksossa, niin oh my god, niin siitä puuttuu, niin kun se hakkaa makuupussilla niitä kahta muijaa, niin puuttuu joku tietty ääniraita. Eli sieltä ei kuulu niitä huutoja ollenkaan. Mutta nämä levyt saa korvauksena, jos sulla on todiste, että sä oot ostanut tämän boksi ja lähetät sinne tiettyyn paikkaan mailia ja sanot, että haluat hyvityslevyt, niin ne pitäisi tulla. Mä oon tehnyt semmoisen pyynnön, mutta ei ole vielä hyvityslevyjä näkynyt, joten katsoin nyt tämän leikattuna versiona, tämän unrated leikkaamattoman version sitten, jos ymmärrätte yhtään, mistä mä en puhu. Okei, okay. Sitten meillä on uusi kommenttiraita, jossa on Adam Marcus ja sitten tämä Crystal Lake Memories -kirjan kirjoittaja Peter Prack. Ja sitten meillä on toinen kommenttiraita, missä on, sekin on uusi, ja meillä on Adam Marcus ja aktor Kane Hodder on tässä. Eli nämä on kaikki uusia ekstroja, paitsi tämä Additional TV-fotake. Eli tässä on tosiaan TV-versiosta niitä poistettuja kohtauksia. Ne on ollut aikaisemminkin. Ei mitään, mä katsoin ne läpi, ei mitään, niin kuin, et ole missannut mitään. Ja kuuntelin kummakin kommenttiraidat, ja täytyy sanoa, että siis ihan hyvä meininki tuntuu olevan tällä Adam Markuksella, mutta sitten tässä on tää myös tää... Mä näköjään sanoin väärin, siis toi on Interviews on uusi juttu, missä on Adam Marcus ja Kane Hodderin interview, ja sitten kommenttiraita, missä on Adam Marcus ja screenwriter Dean Lowry, on se on vanha ekstra. Eli yksi uusi kommenttiraita ja yksi uusi haastattelu, tai kaksi uutta haastattelua, siis Kane Hodder ja ohjaaja. Mä nyt selitän taas ihan tyhmää paskaa, mutta anyway, tässä oli tää ohjaajan haastattelu, eli siis kuvattu videolle, kun se puhutaan siitä. Se oli aika pitkä, 38 minuuttia tai jotain, kuuntelin sen läpi ja sitten kuuntelin kommenttiraidan läpi. Musta tää Adam Marcus vaikuttaa kyllä aika douchebagille, niin kun se selittää kuinka... Jotenkin se niin kuin, tuntuu pitävän tätä vitumoisena klassikona, ja sitten niin kuin on sillä tavalla, että joo, mä oon tosi ylpeä tästä leffasta. Siis se on ihan ok, oon ylpeä leffasta, mutta sitten se, että niin kuin, tänäkin päivänä niin kuin, ihmiset puhuu tästä. Niin, puhuu. Ne puhuu sitä sen takia, koska ainakin kaikki, ketä mä tunnen, niin useimmat ihmiset varmaan on sitä mieltä, että tää on kevyesti sarja huonoimpia kyllä, ja tää ei varmaan kenenkään suosikki. Ja ihan vaan sen takia, että tässä on lähdetty niin oudoille urille, ja niin kuin onneksi sitten Jason X vähän palautti sitä reittiä, mutta oh my god, päästään siihen, kun huomenna päästään siihen.
Ja mitä sitten se vielä niinku vertaa itteensä siinä kommenttina, että joo, tämän nimi oli alun perin, että Friday the 13th, eikö siis Jason, A Heart of Darkness, että joo, kato, kun Orson Welleskin alkoi 23-vuotiaana tekemään Heart of Darknessia, että niinku hänkin koki olevansa ilmeisesti vähän niinku Orson Welles tai jotain, niinku, vähän leuhkan tuntunen jätkä kyllä. Ja sitten se niinku sanoo, että joo, sori nyt vaan, mutta tämä on sarjan paras tappo siinä, kun se niinku vedetään se muija halki, niinku, tuntuu... Kusipään tuntunen jätkä kyllä. Tää on ihan hauskan tuntunen jätkä, mutta vähän ylimielisen tuntunen jätkä. Sit ottaen, siis jos se olisi niinku tehnyt jonkun hyvän jakson niistä, niin sit ehkä ok, mutta niinku, en tiedä. Kane Hodderin haastattelusta vielä, hän vaikuttaa sitä vastoin toisin kuin Adam Marcus. Hän vaikuttaa oikein mukavalta äijältä ja Leppo saa jutustelua. Hän puhuu tässä pitkältikin urastaa ja kaikesta, mitä on Jasonina tehnyt. Että se oli mun mielestä hyvä haastattelu. Ja oikein hyvä julkaisu ja se on mukavaa, että se on mukavaa, että niin kuin tämä on vihdoinkin saatu sitten unratedina Blu-rayne Full HD. Kunhan vielä se korvauslevy sitten saapuu, niin kaikki hyvin. Yhteenvetona mä annan KNB-efektseille, mä annan 2 tähteä. Ja siihen, että tässä oli sarjan verisin tappo tai niin kuin oivaltavin tappo, parhaiten tehty tappo ja vänkiä tehosta, mutta niin kuin pelkästään näittenä. Mä en vittu mitään muuta ansio. No okei, Duke, se palkkiometsästä oli ihan hyvä, mutta mitään muuta ansioa mä en löydä tästä elokuvasta kyllä. Että mä en tiedä, onko se 2 tähteä vähän liikaa, koska niin kuin voisi oikeasti rokottaa siitä. Ihan jo siitä, että niin kuin, mitäs läksitte tekemään näin niin kuin, tiedätkö, niin kuin typerän elokuvan. Niin kuin, että, siis tää ongelma oli nähtävissä jo niin kuin, tiedätkö, käsikirjoituksessa, että niin kuin, se olisi nähnyt jo kilometrin päähän. Ei ole, siis kiistatta huonoin tähän asti näistä, ja ei ole todellakaan minun suosikkeja. Yes, nonni, Jason Goes to Hell oli siinä, ja sitten ensi kerralla, eli huomenna klo 18, jatketaan sitten New Line Cinema-sarjaa, ja päästään sitten, oh boy, Jason X:ään, että tätä odotan innolla. Jason pääsee avaruuteen, joten niin kuin todellakin, älä missaa sitä. Ja kuten aina, kannustan sinua painamaan tykkäystä, peukkua ylöspäin ja kannustan sinua kommentoimaan, mitä olet mieltä Jasonista ja onko sulla, herskö sulla muita ajatuksia NM Markuksesta tai Kane Hodderista. Kerro se mulle kommenttikentässä. Ja sitten myös tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja jos haluat tilata tämän boksin, mä olen pistänyt siihen kuvaustekstiin linkin siihen Amazoniin. Sieltä se kannattaa tilata. Ja varsinkin sit, kun sä käytät sitä linkkiä, niin, niin se on sponsorilinkki, josta meikäläinen saa muutaman sentin sitten, että jos sitä käytät, niin pidä se mielessä, koska niin kuin se on semmoinen asia, mikä lämmittää meikäläisen sydäntä. Ja siellä oli paitamainoksia, tilaa sponsoripaita, jos haluat, ja sitten tilaa, ja sitten jos haluat, niin liity kanavan tukijäseneksi. Siitä, kun painat liity-nappia, niin pääset sitten katsomaan, mitä se pitää sisällään. Muun muassa pääset Discord-serverille höpöttelemään, ja sitten pääset näkemään käyttäjille jäsenille suunnattuja videoita, muun muassa Making of Friday the 13th maratonivideo. Kyllä. Hei, hyvää loppupäivää ja kiitos sulle, että jaksat katsella näitä videoita ja todellakin arvostan, että olet siellä puolella ruutua, koska ilman sinua en olisi varmaankaan tätäkään videoa kyllä kuvannut. Miksi vitussa olisi? Joo, mä menen saunaan nyt. Ui, ja kohta alkaa. Mä nauhoitan tätä lauantaina, niin mulla on tässä nyt 1,5 tuntia käydä saunassa ennen kuin live alkaa. Uimalautta. On tää kyllä yksi työmaa perkeille. Which is nice. This is the life of a VHS man.